Otetaan täältä naru, tehdään taas vähän narutustemppuja. Köyvenpätkä, siinä on 2 päätä keskellä keskikohtaa, silleen kaikille tuttu juttu. 2 päätä, kerrataan vielä 2 päätä keskellä keskikohta. Se on täällä. Hetkinen, mitäs tässä näitä päitä nyt on, näettekö te? Tämähän on ihan EU-direktiivien vastainen naru. 1, 2, 3, 4 päätä ja 1 keskikohta. Jos tässä olisi 2 keskikohtaa niin kuin nyt ja 4 päätä, niin sehän meinaa tietenkin montako köyttä. Aivan oikein, 2 köyttä. 2 köyttä on vähän liikaa kyllä minullekin. Minä en pysy niissä perässä, niin pikkusen tuosta kajautetaan päitä yhteen ihan noin nupiksi. Niin saadaan taas 1 köysi. Joo. Taikurin tehtävä on kuitenkin leikata narua. Laitetaan päät täältä tasan. Jos tästä leikkaa, niin tulee täsmälleen 2 saman mittaista köyttä, jos vaan. Ja taikurin sormet on vähän kesäterässä. Ei vaan, on se hyvä, että minullakin joku paikka sentään leikkaa. Sormet leikkaa. 2 köyttä, tää on aivan liikaa. Niin kuin minä sanoin, puhalletaan päitä kohti pikkusen tuosta. Ja se on taas 1 köyttä. Yes! Kyllä! Vankkaa tekoa, vankkaa suomalaista tekoa. Kiitos.